Iskelmän aamuklubi on halunnut saada jokaisesta Suomen kunnasta postikortin ja me ollaan saatu nyt niitä jo melkein 100, joten on syytä suorittaa ensimmäinen arvonta ja ensimmäisen arvontaan olemme suorittamassa sillä tavalla, että Mikko Siltala on luvannut hypätä kylpemään näissä korteissa. Mikko Siltala on myös valmistautunut tähän kylpyyn. Olen valmistautunut. Tämä vähintä, mitä voin tehdä. Tämä meidän kylpylaarimme, jossa nämä kortit on kooltansa vielä sen verran pieni kuitenkin, että valitettavasti en sinne kokonaisuutena mahdu, mutta tartun haasteeseen, heittäydyn virran vietäväksi ja seuraavaksi arvomme, kuka voittaa liput Iskelmän gaalaan. Mennäänkö hypätä päälle? Ajattelin, että pommilla. Hyvä. Toi! Vihreä kortti. Mä pistän silmälasi päähän, että mä näen lukea. Onko siinä yhteystietoja? No ei tässä nyt oo, enkä mä saa tästä oikein selvääkään. Hyvää uutta vuotta. Iskelmät kumppani Sue. No voi, mutta eihän siinä ole yhteystietoja. Ei oo. No nyt Sue on pettynyt. Mitähän eikö on tässä kuule? Onko? Sue Kalves. On. Juu. No niin, Sue Tonttu on voittanut. Onneksi olkoon. Sue Tonttu nappaa itsellensä liput Iskelmän gaalaan. Seuraavaa arvontaa suoritetaan sitten. Miten se oli? Ystävän päivänä mä ajattelin. Mutta huomasitko Mikko, että kenen kuvat tässä tonttuna on? Meijät on sinne motosopattu. Askarreltu. Askarreltu ja ei motosopattu. Yes. Onnea voittajalle. Lähettäkää kortteja. Jokainen Suomen kunta ansaitsee tulla päässyksi tähän ihanaan karttaan, joka tässä on. Dynaamisen duon päivän parhaat siivut Podplayssa. Lataa, varmista ja kuuntele. Podplay.com.